Ei, venha ter a toalha, calma, não sei se é meu amigo, senhor, ainda Eu estando o homem, Lula. bem. Ei, filho, estou. Como é que é? Mane con isto. Ai, muito que lá vem. Uma lauta. Peixe, peixe. Ai, já não acredito. Boing. A porra tá na mira. Voi. Nämä laitteet ajattelemaan. Nyt ne pillastuivat enkä pääse löytämään lumotun hatun luo. Jos pystyt siihen, saat sen hatun. Joo, no meillä se kuoli just. Ei ole nyt kyllä mahdollista tämä. Ui. Holy motherfucker. No niinpä tietysti, minä joudun vittu Rakulan kanssa. No niinpä tietysti uudestaan. Vittu onko niillä pommeja semmoinen, että... Intel parttamista. Wow. Oho. Kaikki auttaa! So much money! Näitä piikkejä. Mä olisin varmaan ehtinyt just. Ai ai. Ouch. Wup. Älä nappikä. Wup. Plöp. Aletaan siirtyä. Joo, mitä ne kappaleet ei ole tehty sinne tänneksi. Mutta jotkin on. Tuse. Pussi. Mitä tänne? No mitäs? Hui, jes. Homma etenee. Tuona sielu. Sieni jalki. Jop. Push, push. Push, push, push. Mitä tänne minun? En mie oo tässä. Onks tässä joku aina sanoo, että on tässä? Miten mä tää yritän? Sä lennät siitä yli, doo. Miten mä lennän, kun ei tää osaa lentää? En mä sit tiedä mitään. No, haista paska. Pizza. Itse minä vähän enää. No niin, viime vittu, kun salee kuollaan tässä lautiossa. Okei. Vittu. Mahtavaa. Kips. Skylander. Kiva, kiva, kiva. Arvasin, että kun perustan arjoiden lähelle kaikki tietävää orakelia, se houkuttaa monenmoista sorttia. Olet tullut pitkään, mutta hauskuus loppuu nyt. Ei vaikka mitenkään hauskaa ollut, mutta... Teidän, Vanska Eilanderin hauskuus. Lol. Katsotaan, vähän miten pärjää kaikkien muiden hauskuus, paitsi sinun areenallani. Jätkää ihan sekasi. Areena taisto. Tänne tulee punaisia perkeleitä. Tänne vaan. Kolme tehen pallokka hoitaneet jotkut. When you ready, come and get it. No, no. Sä tulee trolleja. I'll take care of those. No pit. Palolatko ihan toinen niin? Sä tatkaa kuolemaan ne. Ah, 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 ah.
Joo, ketä vain voi onnittaa kerran. Jos toisenkin. Joku näkisi. Mutta tuskinpa nyt. Onks tää polvi jotenkin tää noin hidas? Onks me kaikki on? Parema! Wow. Onks meidän vähän niitä tarkoitus tippuu tonne ja sit noin tappaa? Jop. Come on, pistä paras miehesi areenalle, älkä puhua meidät paikkaan. Mä aion puhua mua, sieltä se sun paras mies tuli. Ja sit se on toi Witch King, joka seisoo tuolla pelkkän vieressä. Tos tulee mieleen se joku Aisun äätärotta systeemi avatarista. Oh shit. Okei, sinua onnitti kahdesti. Mutta tässä kohtaa on se loppuu. Ei. Niinhän. What makes you think that? Because he smokes weed every day. Syöttö valmis. Mitä? Oh shit! Sain uuden arvon. Ruotsani se limpi. Ui! Go away! Jutun. Ai saakeli. Jäi! Häjys sit. I don't like your way. Se tulee taas tommonen. Voidaan näin uudestaan. Mä hyökkään takkaa päin. Niin hyökkään takkaa. Mees edes sinne asti. Kiitos. Tuo tulee toinen. Antaa tuli. Pah, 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 pah. Joo. Mä kuolen ei. Don't die, bitch. Already did. Eiks meillä oo enää muuta? Ei. Kaikki on kuollu. Toikin on kuollu, okay, et se tajuu. Ei se toimi. No niin, sä oot yksin täällä. Kiitti vitusti. Ole hyvä, on varasta perivän jätkään. Nyt on vähän epäitäisyyttä. Meillä on varmaan ollut yhtä kamat, missä kaikki olis kuollu. Vasta me. Okei, sinua onnisti. Jotmo. No mutta ihan saa, koska nyt saat vastaan. Ai mä jo luulin, herra jumala. Se on ihan tossa. Take the food and run for your life. Oliks se oikeesti siinä? Nothing. Oh crap. No siellä se tuli. Mikä herto? Shadow Duke. Hänen miekkansa ei ole pelkkä korvista. Oh. Eikö se pysty ampumaan samalla kun sä lennät? I don't know. Ei helvettäs mene. Mä ammun sitä väliin. Mä tekän rauhaa. Fuck. Mitä nyt sä huuta? Ei vittu sä puhuta. I don't like this at all. Pyörikää omalla ajallanne. Tää on Miranda. Eiks toi tyyppi jota osumaan? Oh shit! Lähikkö se osumaan. Otaks se vaan niistä halppuu noista? Ottaa sen. Mä näin.
sitä vetää. Ja ihan vitu vähän, niin tulee kolme jättiä. No, I can't do this. Tää on ihan epistä. Leipä just. On mun nyt vähän pettänyt jo naama. Se on ihan vaarallista. Oh my god. Fucking man. Yksi niistä kuoli jo. Niin ei kuollutkaan. On se mahtava yleisö. Kyllä. Kaikki tuolla keskellä viimissä. Varo sitä. Shit. Boy, nää! Älä huuda. Kiitos. Vittu. Äkä girulle hunnulla zoominoksilla. Ei helvetti, me kuollaan. Antakaa ruokaa. Ei tiedä, jos me ruokaa tai itse. Mä älkin ottaa sut. Mä vihaan tätä. Älä... Jos sä koet, niin sitten me tullaan takas paremmalla ajalla. Ja suun mitä mulla. Reistely suunnitelma. Jee, mä tapoin niistä yhden. No onneksi olet. Kiitos. Ei sinne mennyt kuin jotain minuuttia. Vittu nää mun on. Mutta katso ehkä piirryy. Ei siitä mitään vaaraa. Sinällä. Yeah. Pakkar. Ammun just sitä harppuja. Taks näin. Ihan vitun kiva, kun sä saat kaikki ekspat tästä bossista. Jee! Mä en saa vittu mitään. Kuolen nyt. Kuulostaa tänä bioskan. Ammun nyt. Mä ampuisin jo helvettiin. Mä sitten heille toisenkin. Ja sitten jos on jotain. Ei se edes osu suhun. Mä huon sen. Eikö sä tarvitse lentää? Oh shit! Miks toi? I did it. Hey, I did it. No en tiedä. Sillä oli kätyreitä. Onnistuin Skylander! Ajoit romukaulaiset tykloopit kaupungistaan! En tiedä, miten voi korvata tämän. Ei, kun tiedäpäs. Etsit ystäväsi mukaan oraakkeli. Hän ei ole vain huhu. Hän on olemassa. Hei! Autan löytämään. Ja viitun se Jalanka. Syöksy Ipswig vauvasta. Olekin niin vapaa. I'm the best. I'm the one, I'm the best. Tiedätkö kuinka löydämme oraakkelin? Tavallaan. Oraakkeli ei ole olemassa fyysisessä maailmassa. Hän on pikemminkin tunne. No valehtelisin, jos sanoisin, ettei se kuulostanut pähkähullulta. Se on vaikea selkoista. Tule luokseni, kun haluat tavata hänet.